oikein mukavaa iltaa. Täällä on nyt on syöty. Ja mä tossa niinku rupeen näitä astioita laittaa koneeseen ja katso, jos mä pyörätän astian pesukoneen päälle. Se on aika, mä en tiedä, onko se täys, mutta mä nyt laitan sinne koneeseen. Katsotaan, pyöräytänkö mä astian pesukoneen sitten. Sitten toikin pitäisi ehkä pestä. Siinä on vähän voita ollut tossa, jos mä voisin käsin pestä ton. Jep, noita tota ei tarvita enää tätä. Tuli käytettyä ja saada tän sitten. No, menes nyt. Miksei se mene? Ei tottele. Vääntyhän se noin sitten. Tota ei tarvita. Tota. Toi pitäis tosta huuhtoo. Toi lähtee tosta ainakin pesuun. Tämä. Noin. Mitäs muuta? Kahvikuppi ei nyt ole niin pahanen vielä, että tarvitsisiko sitä pesuttaa, mutta voihan mä senkin nyt sinne laittaa sitä koneeseen. Noin. Mitäs muuta? Yhtään en tiedä, voiko tällaista pesuttaa koneessa, kai voi. No, pistetään sekin nyt pyörimään tohon sitten, jos se tossa pyörii. Ei se pysy tossa. Se voi laittaa tonne pyörimään noin. Tästä mä en tiedä yhtään, voiko tätä. Tätä ei varmaan voi laittaa. En tiedä, voiko tän laittaa koneessa, mutta mä nyt pesasen, huuhtelen sen sitten. Katsotaan sitten. Ton voi tosta pesasta. Noin, eiköhän siinä ole taas tiskiä, tiskin perä. Ai niin, täältä pitää pistää tota kuppia täältä pöydältä, ettei kuppi riitä sitten, niin saadaan tästä vielä yksi lusikka ja sitten kun on teetä juotu, niin saadaan kupit tonne pesuun sitten. Ja sellassa, tällä se täällä touhutaan ja nyt mä painun kohta sitten pesulle ja eiköhän sillä sitten tää päivä tästä iloksi muutu sitten. Nyt vaan sitten tostakin mä saan ton laittaa pesuun. Lusikan tänne tiskikoneeseen. Näin. Ja sellaista niin. Tällä se täällä touhutaan ja sitten mä ajattelin vielä luikauttaa pyykkikoneen tulillekin vielä, kun mä käyn äkkiä pesulla, niin mä saan pyykkikoneen pyykit sitten luikautettua. Varmaan pyykit sain sitten luikautettua pesuseen. Pyykitkin saan sitten pesuseen luikautettua. Eiköhän tää tästä iloksi muutu tämäkin päivä tässä mukavasti sitten tälle päivälle. Tälle lauantai-illalle sitten tässä mukavasti touhutessa menee tää ilta tässä. Ja joo, ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Ja tän koneen voisi nyt tempasta päälle vaan. On siellä nyt jonkun verran astioita siellä. Tossa on jonkun verran astioita. Ei muuta kuin lyödään se tulille vaan. Tulille vaan. Näissä, mitä mä ostin, tällaisia Xan konetiski tabletti klassikki 105 kappaletta näitä. Suomen suosituin konetiskiaine. Sinun konetiskiaine Xan. Eli sun. Ja sitten tohon kun laittais vielä niin tuli sunnuntai. Klassikki sunnuntai. Konetiski tabletti. Sellaista tuli hommattua. Mut sitten kun ekan kerran kun mä tiskasin,
rastiat laitoin koneeseen, sitten ihmettelin, että miksei se ole pessy, niin tämä pitää avata. Se ei tästä paperista luikene toi. Se ei luikahda tästä paperista, jos sitä ei ole avattu. Tämä pitää ensiksi avata tämä. Tämä katkoviivaa pitkin täytyy avata tämä ennen kuin se luikahtaa sitten tämä. Tämä tiskitabletti täältä. Näin. Näin se luikahti tämä tiskitabletti täältä. Ja sitten se pitää se tiskitabletti luikauttaa sitten. Tonne. Noin. Kansi kiinni. Omaiset on sen nähneet. No, se ei ollut kunnolla täältä takana. Noin. Nyt se on kiinni siellä. Hana auki. Katsotaan kelloa, että voidaan laittaa tiskikone pyörimään. Ihan jees. Ja sitten tosta noin ja P-tä painetaan kertaalleen. Kaksi kertaa noin. Se menee tohon kohtaan ja sitten ei muuta kuin... Noin. Sillain se lähtee. Luikautetaan tiskit tulille. Ja... Ei muuta kuin tunti 30 minuutin päästä on taas puhtat astiat. Näin helppoa se on, kun sen homman osaa. Ei tarvitse rupea käsin raivaamaan astioita. Nyt mä voin mennä suihkuun. Voin luikahtaa tässä suihkuun. Ei tuu sitten sitä, että mä ensiksi tässä tiskaisin tässä astioita. Ja sit vasta menisin suihkuun, kun mä voin tehdä sen kaksi asiaa yhtä aikaa. Kun mä laitan astiat koneen tulille koneen päälle, niin mä voin sillä aikaa vaikka mennä suihkuun, kun astiat tulee. Voin olla ihan rauhassa suihkussa ja alkaa laittaa pyykikonettakin valmiiksi sitten pesua varten. Näin näppärää se on, kun on kone, millä pesasta astioita, mutta kyllä se käsinkin menee, sitten tarvittaessa käsinkin tiskatessa menee. Ja on kyllä hiljainen vehje sitten. Mut näin, hyvin on toiminut toi tiskikone, että tämmönen tapaus. Mut joo, ei tässä sen kummempaa, niin oikein mukavaa niin kuin tätä lauantaita. Ja sitten mä suosittelen käyttämään tällaista. Käsidesiä, hand clean, tehoaa bakteereihin, hiivoihin ja norovirukseen testäävä. Tämä ehkäisee, että ei tule norovirusta. Tehoaa bakteereihin tämä käsidesi, kun käsillä joka paikassa kuljet tai käsillä koskette joka paikkaan, kun laittaa käsiin, niin kyllä lähtee käde puhtaaksi. Suosittelen hommaamaan ihmeessä. Mut joo, nyt mä painun sinne suihkuun ja rupeen kattoon samalla, kun mä menen suihkuun, niin sen paljon mun pyykkiä, niin voisin pyykit luikauttaa sitten samalla kans peseytymään, niin saadaan puhdasta pyykkiäkin samalla. Näin se vaan menee tämä lauantai tästä, ilta tästä mukavasti sitten. Ei muuta kuin näin meni meikäläisellä melkein lauantai tästä hiljalleen tässä hissukseen. Vähän kävin ulkona kävelemässä ja VT:llä kahvilla ja sillain se on mennyt tää päivä sitten mukavasti luikahtanut menemään tämä lauantai. Ihan 5/5. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Koittakaa jaksaa ja pärjäilkää ja tällaista. Niin meikäläinen touhuaa tässä ja tällaista. Näin se vaan menee näihin kuviin ja näihin tunnelemiin.